Tervetuloa Cheat-päivään. Tilatkaa mun YouTube-kanava Vihreätä valoa! Vihreätä valoa! Oispa rahkaa! Cheat-päivä! Mä tulin tänne, poda ja anna itteni ja sun ikki, tartu mun mikki, ootko mun mikki. Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään mä oon päivän Mr. Zeus. Mikä on nimesi? Mr. Zeus. Koska Mr. Zeus on tänään synttärit, niin mä muuntauduin Mr. Zeukseksi. Mr. Zeuskin suosittelee. Tänään on tosiaan Zeuksen synttä. Eiku, en mä voi puhua veetusti. Tänään on... Miten Zeus puhuu? Tänään on mun syntymäpäiväjuhlat. Minä täytän tänään 30. Nyt on aika selvittää, lämpeekö Katja Mr. Zeukselle. Mitä ihmettä? Täällä on oikea Mr. Zeus Katjan kainalossa. Vihreitä valoa taas. Moi. Moi moi. Mä oon Mr. Zeus ja nyt me ollaan tuplana. Lämpeetkö meille? Vihreitä valoa totta kai. Siis mitä? Vihreitä valoa. Ei tarvi miettiä oistaa. Miettiä oistaa. Mr. Zeus! They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get it. Katja, lämpäätkö, siis lämpäätkö Mr. Zeukselle? Joo, Katja näyttää vihreätä valoa! No niin, koska mä oon Mr. Zeus, niin mulla on supervoimia, koska oonhan mä jumalallinen Zeus, niin nyt mä lyön noin kaikki biljardipallot ykkösel ineen. Suolasta! Mä vaan mietin, että oispa rohko! Eikä! Ei juma! Oispa rohko! Sanotaan toinen taikasana. Joo. Vihreätä valoo! Jäi, laittakaa ne kaikki sisään. Kaikki pallot ykkösel ineen, koska mä oon Zeus, jumalallinen olento Kreikasta. Joo, tommosista Zeus tykkää. Zeus tykkää mirreistä. Täällä on Kiakiaan pränkki tulossa kohta. Ai se ei sinne vähän juomia. Zeus, hyvää syntymäpäivää! Hei, se prank bro. Okei, täällä on meemitalon pahin sottapytty Ella. Hei! Se ei taaskaan vienyt roskia eikä siivonut yhtään. Niin onneksi minä olen tämän talon talon mies ja olen kovin kaikista siivoamaan, niin lähden nyt viemään roskia. Sinä näytät ainakin innokkaalta. Lähdepä matkaani. Joo. Joo. Kumpi nyt saa merkinnän, että on vienyt roskat, että Zeus vai Veetu? Niin joo, meillä on täällä tämmönen roskeeventilista. Niko, Santtu, Elhemi. Veetu on aika huonosti vienyt roskeen, vienyt vain kerran. Ella on vienyt 12 kertaa Niko kanssa. Oi, tuolla on Zeuksen kohta. Zeuksen kohta on tyhjä. Mitä? Eikö Zeus tee kotitöitä? Nyt tuolla ulkona on mun paras kaveri Niko. Mennään juttelemaan sille. Hei Niko! Vihreät valoa ja silleen! Vihreätä valoa! Tässä on mun kaveri Niko, se on mun paras kaveri, se on myös mun mentori. Kyllä, sulla on vähän väljemmät noin kuin Mr. Zeuksella tonne. Vähän lisää täyttä tarvittais tonnekin alakertaan. Niin, aidolla Mr. Zeuksella on isompi juttu. Jalat. Se on vielä hävyt. Miksi mä sillä bokserit alla? Ei sinne kuulu bokserit. Hää, näkyykö mun bokserit sieltä? No, mulla on hienoja bokserit. Tytöt tykkää. Mitä feikki Mr. Zeus? Mitä mun pitäis syö aamupalaksi tänään? Oispa rahkaa. Kananmuna on myös hyvä proteiinilähde. Ole hyvä. Rahkaa. Rahkaa menee pakaraan. Jalkaa päivän ilme vakava. Rahkaa menee pakaraan. Jalkaa päivän ilme vakava. Moi, tässä Mr. Zeus. Lähetkö mun kanssa Tinder-treffeille? Vihreänä valo. Uispa rahkaa, proteiini, rahkaa, niillä lihakset kasvaa. Vihreätä valoa, kananmuna. Koska mä teen tälle. Ai, se meni ohi, huppista. Keikkaa. Vähän meni hukkaan, mutta ei se haittaa. Edellä alapuut. Hyvä!
Rahkaa, oispa rahkaa, rahka munajoukkoa, soijarouhetta, haba haba haba. Haba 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 haba. Viherpulverit on seassa. Mä syön sen takia vihreätä pulveri, koska vihreätä valoo. Ja sitten, vaikka tää maistuu ihan, niin se ei haittaa, koska mä oon podari ja podarit syö silleen ruokaa, että se on niinku lihasten rakennusaine, se ei oo mikään makuelämys. Hyvä! Tää on pahaa, hyvin. Hyvää! Hyvää! Pahaa. Päätti Mr. Zeus ei sano millekään, että se on pahaa. Eli vihreätä valoa, hyvää rahkaa. Ja koska mä oon Zeus, mä sain lahjaksi vihreätä valoa jauhetta. Tästä mä alan hohtamaan vihreätä valoa, kun mä syön tätä. Ja jos vihreä valo häikäisee, niin onneksi mulla on nää Petri Nygård aurinkolasit. Ei! Muutenkin, kun tää kultavaatteet kiiltää niin paljon, että on hyvä, että vähän on tämmöstä silmille häikäisyestettä. Oota, sulla on jotain tossa. Pränkki! Mr. Joe on aina kova pränkkäilee, niin mä vähän pränkkäilee trollailin porukkaa. Apua! Apua! Okei, okay, Mr. Zeus ei noin nössö, että se kiljuu tolleen. Mr. Zeus olisi vaan nauttinut kyydistä, mutta nyt tuli mun sisäinen Veetu takas esiin. Mutta sulla on kyllä, että se olisi kiva toi vaaleanpunainen paita. En kyllä kokeile. Miten kehtaat? Tervis hyvin sinua. Mä vaan mietin, että oispa rahkaa. Oispa rahkaa. Naapurin riisaa liikkaa, kaikkia naisia, kroppani kaipaa romantiikkaa. Aurinko porottaa ja vettä tihkuu, taitaa tulla kesä. Viettäisit koko päivän kesäisen. Oh yeah, wow, wow, wow. Mistuu Suomituven kringeen video, mitä ikinä nähty. Mikä toi on? Ai Anna Sofia, mun vaimo! Ihana Mr. Zeus! Ai! Kauhee ikävää on! Anna Sofia! Feikki Mr. Zeus vie mun vaimon! Tehdään silleen sneakisti, että mennään tänne päin vaan. Heippa! Kun fake taksi, niin on fake Mr. Zeus. Tässä on sulle aivan uskomaton syntymäpäivälahja. Mä ollaan pitkään kuunneltu, että missä arvoista ja jutuista sä tykkäät sun elämässä. Niin tää on sen mukaan ostettu. Tää on sun brändin mukainen, mutta mä toivon, että sä pidät tänään koko päivä. En valta ottaa. Vihreä paita! Sä oot Scoopin merchia! Ei itse. Mä laitan tän heti päälle. Oho! On tiukka! Vihreätä valloa! Mr. Zeus on tänään 31-vuotissyntymäpäivän juhlat ja yhdistetty 30-vuotiaat. Oispa rahkaa, oispa rahkaa, oispa rahkaa, oispa rahkaa. Haloo, mihin haloo? Oli äsken bokserit jalat tuolla alakerrassa, että mä en tiedä mitä pitäis odottaa. Niin, missä, ootko haipissa Mr. Zeuksen keikasta? No on! Tervetuloa Mr. Zeus! Kiitos, oispa rahkaa. Ja jos täällä on vielä joku, joka ei tilannut Mr. Zeuksen kanavaa, niin nyt saman tien tilaukseen.
ilmoitukset päälle ja kaverille jakoon. Joo. Oh god. Rinko porottaa ja vettä tippuu, taitaa tummo kesä. Se mikä vaan toisen tuo, lämpöä kyllä se lehmäkin tuo. Joku jonka kanssa jutella, jolta löytyis kaasuhella. Haluan kyllä ja korostaa, kuita ja paistaa makkaraa. Juoda kalja kun janottaa, tää on meidän talon puuhamaa. Paras voida on, nähdä päivä on. Hei, kiitos kun ollaan täällä näin sankoin jonkoin, joukoin. Vietetään tänään erinomainen ilta ja juodaan riittävästi, koska nesteellisyys on tärkeetä. Vihreä valo! Ai että, Mr. Zeuksella oli hyvä puhe. No mitä luulet, isä lähti pämpään, noin lota valmiin uudelleen puoleen. Mikko rahaa, ne käytän taas kermoon, sit isä lähtee herrasmies kerhoon. Mä vaan mietin, että oispa rahkaa. Mä tuin tänne, poraa ja pane itteni ja sun tikkiin. Mä oon tullut mikkiin, kaatunut mikkiin. Meidän rahkaa enemmän kuin teen. Miltä tuntuu varat Zeus toi keikka? Hauska. Sulla vähän tissit näkyy. Joo, vähän mä mietin, että mihinkä mun asu on mennyt, mutta onkin tässä. Tilatkaa Mr. Zeus. Hauska keikka oli. Kiva vetää aina biisejä. No niin, Mirri, mitä tykkäsit keikasta? No kiisseli. No. Katja oli ihan fiiliksissä. Ei vaan ihan sikasena keikka. Siis sä et oo ikinä, mä en oo ikinä sinne vaan luvan karaoke yksin. Ja nyt äijä vaan vetää tuolla yleisön edessä yksin. Aina kun meillä on joku karaoke niinku lauluhetki, niin vetää aina silleen Katja tunnukaan, siis... me en uskalla yksin. 10 pistettä roolisuorituksesta. Aivan siis mä oon aivan ällikällä lyöty. Niin kun, missä on Veetu? Veetu ei ole päässyt paikalle tänne bileisiin. Täällä on vain Mr. Zeuksia. Ja jokaisen kiski, joka lempäisi seuraavaksi. No niin, kiitos että katsoit videon. Tilaa Veetun kanava, tilaa Mr. Zeuksen kanava. Me jatketaan näitä bileitä täällä meemitalossa, niin ei muuta kuin huomiseen. Mr. Zeus.